Sanoin, mä ajattelin, että nyt tulee naiskapteeni. Kyllä mä ajattelin, että minä tai Heli. Pakko myöntää, että nyt kyllä tuntuu ihan mielettömän hyvältä, kun bussi suhahti siinä nuotiossa. Sanotaan, että päällimmäisenä sillä hetkellä, kun bussi leimahti, niin oli ihan valtava yllätys. Ehkä hersyvällä naurulla sitten pääsee kapteeni. Petteri, ole hyvä. Huono fiiliset oikeesti. Sinne jäi Janina ja kaikkien pitämä hahmo. Ja kyllähän me se tiedettiin ennen lähtöä tietysti, mutta... Mut nyt se on sitten tapahtunut. Janinasta tuli niin jotenkin rakasystävä näiden kahden viikon aikana ja no, mutta ei se elämä tähän lopu. Kyllähän me vielä nähdään tämänkin jälkeen, mutta niin se ottaa tosi kovin. Se mikä varmaan tässä tuntuu jotenkin hassulta myöskin on se, että Janina oli se ensimmäinen kapteeni ja se tavallaan jollain tapaa niin kuin teki meidät. Se niin kuin keräs itselleen sen joukkueen ja sen takia se tuntuu niin hassulta, että se lähtee sitten pois, nuortin perustajajäsen. Fyysiseltä kooltaa ehkä ei niin näyttävä, mutta muuten aika kova mimmi, niin otetaan Jaan. Joo, kyllä tuo Helin pudottaminen, niin kyllä se mulla oikeastaan niin kuin valkeni jo eilen illalla. On kyllä pakko myöntää, että ei ollut lähellekään niin helppo pudottaminen kuin se ensimmäinen. Heli on hirmun mukava ja ihastuttava ihminen. Oli ja on varmasti sitä edelleen, että kyllä se niinku ikävähän se nyt oli sitä, että se lähti, mutta toisaalta jonkun on aina lähettävä ja se tää pelihenki on. Eli kyllä tietää se itsekin. Meitä on nyt 2 naista jäljellä ja 4 miestä, että nähtäväksi jää mikä on, mutta edelleen mä uskon, että loppupelissä on 1 nainen mukana. Koko ajan todennäköisyys omalle putoamiselle kasvaa. Kyllä. Niin. Mä en halua edes miettiä 4 päivää eteen. Joo. Ei sota yhtä miestä kuitenkaan kaipaa. Eli se, että ei nuoretti voi pysähtyä siihen, että yksi joukkueen jäsenistä lähtee pois, koska pelin henkihän on se, että 4 päivän välein yksi lähtee joka tapauksessa. Jani lähti meille semmoiset terveiset, että nyt tsemppaatte ja kyllä ne terveiset kyllä niin toteutetaan. Kyllä me ollaan huomenna täys tsemppi päällä kisassa ja ihan vaan Janinan tähden ja joukkueen tähden on meidän niin tehtävässä tavallaan tänään niin mietittävä tätä juttua ja surtava ja näin päin pois, mutta huomenna on jatkettava kisassa täysille ja Peppi jatkaa meidän mukaan. Elämä jatkuu ja kilpailut on edessä vielä. Niin kauan kunnes valkoinen peura on selvä. Eilinen oli raskas ja tunteellinen päivä. Nuortin Janina ja Orjaksen Heli joutuvat jättämään suuren seikkailun. Mutta ei hätää, suuri seikkailu jatkuu. Tänään on luvassa 4. kirstukilpailu, kuusikko ja riisitunturin arvoitus. Tiedossa on pulmallisia valintoja ja tasapainoilua älyllä ja voimalla. Loppukokoonpanosta. Jaanalla luultavasti tulee tiputtaa miehiä. Ja kuin myös, jos mut valitaan, niin luultavasti miehiä tiputan ensimmäisenä. Miehiä siinä ainakin on. Veikkaisin aika paljonkin, mutta... Jos sitten vastakkainasettelu on minä vastaan Kati, niin täytyy myöskin käyttäytyä koko ajan sillä lailla, että on vahvoilla myöskin tämmöisessä tilanteessa. Ja heillä on jotenkin se, mä luulen, että heillä on sellainen sopimus, että jos nainen pääsee kapteeniksi, niin turva äänestetään pois. Ja sillähän pelataan vaan sitä tilannetta, että olisi yksi nainen niiden 3
muun kovan karpaasin rinnalla siinä ottelussa nuorttia vastaan. Kuitenkin kapteenin tärkein tehtävä tässä joukkueessa on se inhottava valinnan tekeminen. Tämä kokoonpano Aleksi, Markku, Tomppa, niin ei mun mielestä välttämättä ole se lopullinen, koska tosiaan näitä käänteitä ei vielä tiedä. Se on miesten porukka kyllä. Tiettyä jännitettä on ilmassa, mutta kyllä mä ajattelin ehkä pitää jossain määrin itseni kuitenkin kurissa, ettei sitten mua pistetä seuraavana niin kuin veemäisenä naisena ulos. Mun mielestä Jana koko ajan jo oikeastaan niin kuin heittää sellaista ivallista huumoria. Ja se, mitä meidän välillä ehkä on, niin täytyy yrittää sille sopivasti kahden kesken salassa potkia vyön alle. Se on niin läpinäkyvää se Jaanan laskelmointi siinä, että se niin kuin pyrkii jotenkin saattaa mua huonoa valoa. Eikö naisten perinteinen ase ole terävä kieli? Ja mun mielestä Jaana mielistelee noita kolmeen muuta miestä tosi paljon. Ja sekin on mun mielestä kauhean läpinäkyvää, että ja se saattaa hyvinkin koitua Jaanan kohtaloksi tässä kilpailussa. Turo petaa ihan selkeästi paikkaansa ja tämmöistä tiettyä mielistelyä on ja mä en niin kuin alennu siihen. Että mulla on suuri luottamus noin kolmeen muuhun kundiin, että niin kuin näkee Jaanan läpitteet, että mikä hänen tarkoitusperänsä on. Totta kai jos Turo on kapteenina, kyllä mä tiedän, että silloin mä lähden kotiin niin, että kun telkkäpöntöstä. Ei siis tänne ja sit suoraksi. Toi jää niinku toi kolkistusvaihe tekemään. Molemmat on jalka suoraksi. Okay, se oli kuitenkin yes. Tähän mennessä niinku mies sukupuolen edustajan paras suoritus kyllä. Näin kaupunkilaisnaisen näkökulmasta on kyllä ihan kivaa välillä kulkea niinku ihan rytöläjänä täällä, että ei tarvi välittää miltä näyttää, eikä tarvi välittää, että vaatteet on likaiset. Tässähän koko homma jujuna on se, että pistetään tuo laavu uuteen uskoon. Kaikki on tehty tappiliitoksilla. Hienosti, oikein vanhan kansan tyyliin. Suoraan. Kuvielä. Siihen pitää laittaa puutapit tuonne, hep hei. Juttu tikkui. Ui. Niin. Ihan vähän väärään suuntaan. Mies lähtee kulmakarvat. Nyt tulee. Lähtikö sieraankarvat? Kyllä ne kovasti tuolla aurinkoa ottaa, mutta ei niistä oikein vielä niinku haastajiksi tässä vaiheessa. Noella lähtevät itsensä, että näyttäisi vähän niinku paremmalta. Se mun täytyy sanoa, että se oli tosi simpsakka suttura siellä. Oh, pyörin selvää. Tervehdys Mauno Ahonen mökkisaari. Olemme tulleet haastattelemaan hieman kyseisen saaren asukkeja. Meillä on haastattelussa Niko. Kysymme Nikolta kysymyksen. Niko, miksi sinusta suuri seikkailija 2002? Oh yeah. Siinähän oli kerrassaan mieltä ylentävä, loistava vastaus. Mielestäni voimme päättää reporterimatkan täältä. Ei paska, tästä ei tule yhtään mitään. Mä lähden ohran jyvää viikoksi. Moi. Tämän päivän kisassa nuortin ja orjaksen tehtävä on seuraava. Joukkueiden pitää siirtää 6 tukkia riisitunturin juurelta tänne ylös. Sen jälkeen kaikki tukit pitää nostaa samanaikaisesti paalun päälle. Tuolla näkyy paalu ilman apuvälineitä. Vinkkejä löytyy peltipurkeista pitkin riisitunturia. Ja nyt mä näytän, miten ne tukit pitäisi koota ton paalun päälle. Eli tohon ensin poikittain. Meni vähän säätöhommiksi. Noin. Nyt alkaa tää jännittävä vaihe. Noin. Tolleen ne tukit pitäis laittaa sinne paalun päälle. Ja se, kumpi joukkue on saanut ekana sen tälleen rakennettua, he voivat käydä sitten kumottamassa rumpun merkkiä. Siinä on voittajajoukkue. Kuulostaa aika pahalta.
orjas tulee tähän oikealle puolelle, jääkääpä siihen. Joo. Ja tälle vasemmalle puolelle tulee nuorti. Teidän kaikki puukot pitäisi nyt laittaa tähän. Eli ne on niin hyviä ne puukot, että niistä voi olla liikaa apua tuossa seuraavassa kilpailussa. Joten kaikki rehellisesti iskee ne siihen. Tähän iskee orjas ja tähän puolelle iskee nuorti. Puukkoshow. Noin. Saatte ne myöhemmin takas. Löyty. Rauha, että... No, hätä. Rauhassa. Tuossa on ykkönen ainakin. Tuo ensimmäinen. Molemmat joukkueet ovat löytäneet ensimmäisen säilykepurkin, josta löyty vinkki. Lakkastaa, ei tässä auta. Lähdetään vaan etsimään kaikki. Sieltä tulee risti. Nälkä kasvaa syödessä. Tuolla alhaalla majassa pöytä on kate. Alhaalla majassa. No hei, pitäkää tästä. Otetaan. Hei, mä mietin, lämmön päässähän oli toi, mutta ei se. Mikä on toi kakkonen? Mä otan mennä tonne suuntaan, kas mulla on. Miks me kaikki tänne lähdetään oikein? Hei, jääkää nyt sinne! Joko nyt? Näin, kestää. Se on aika hyvin. Yes. Yksi vielä. Tänne päivä. Orjaksen Turo sekä nuortin Niko ja Mikko ovat lähteneet hakemaan toista vihjettä alhaalla olevasta majasta. Matkaa majalle Riisitunturin huipulta on runsaat puoli kilometriä. Ei se voi millään kestää, me kokeilemme itse. Ei siis, ei voidaan me kokeilla. Miksi tämä pitää? Ei. Saatko oppia tästä? Ei, siinä katsota. Tehdäänkö noin? Eikö tehdä näin? Meinaatko? Pitää ne oottien päin kato. Ne pitää olla ne systeemit. Tää on se merkki. Varo jollekin.
Se keski, se pää on nyt reilusti painavampi. Turun etumatka on tässä vaiheessa vain noin 100 metriä. Laitaanko päätyyn sitten? Kokeillaan sitä päätyyn. Oh, hei, apua meidän kestä nyt. Ota pois, ota pois, ota pois. Mulla on niin huono ote, että tää lähtee lipeä kädestä. Kokeillaan sitä. Kelppuudet sitten vai tuota pyyhä. Mikä ala ei kyllä niinku... Se oli se juttu. Paro. Saas vaan Mikan ottaa olkapäästä tukea. Joo. Vastaa sieltä! Laitako tän tänne? Jos laittaa ne toisinpäin. Mä vahvaan. No. Mis? Helppaa, puretaan. Mikä tuo reuna? Tuu helppaa. Mikä tulee lisää? Laske se. Päättäkää sieltä irti. Varo. Nyt mä keksin. Orja saa tarvittavan avun toisesta vihjeestä tehtävän ratkaisuun. Ne tulee niinku tällä lailla killumaan. Hyvä kaksi näin. Elikkä tyyliin. Se pitää saada ristiin niin ja puu alle tähän puuun. Odota. Mikko on tosiaan. Joo, Mikko. Mikko, joo. Sit kun pystyt, haluatko sä vettä? Niin, okay. Ei. Myös Nuortti oivaltaa ratkaisun. Kumpi joukkueista ehtii ensin? Mikko, toki. Joo. Tuli ylös. Ylös pohjattaan tuli kalliin. Ota et. Sit yks keppi, toi ohut keppi. Pitäis pujottaa sillä tavalla, että se tukee nää. Mitä on tästä? Joo. Eikö siihen? Tälle. No niin, laske vaan. Laske. Tosta ylempään. Sieltä ylös. Tosta on sieltä. Ota vähän sinne päin. Tomppa, ota sinne päin. Ota tänne päin. Sinne päin. Keskikohdan väärällä. No, tää ei oo tarpeeks pitkää. Sitä pitää työntää tänne enemmän. Tuu niinko tähän. Ei pilkää, eikä lasko irti. Paino. Hei. Toista puolelle. Kohtahan pontta. Menkää nyt. Hapottaa jo. Hei. Mä luulen, mä pidän tän puolen täällä. Mä käyn yllät tänne. Kyllä mä nyt enemmän painan, kun noin puut yhteensä. Mulla pysyy. Alta pois. Tässä paino. Alta pois. Kelpaako? Kelpaako tää? Kelpaa! Jee! Ei me saa sitä nolla. Jee! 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 Todella hienoa. Hei nyt kun orja Aleksi voiton vei. Neljäs. Niin, mikä se oli teidän tämän päivän voiton salaisuus? Logiikka. Miten te olette harjoitellut tätä logiikkaa? No en tiedä, ei varmaan yhtään mitenkään, mutta sillä tää ratkaisi. Itse kun olisi tajunnut tossa ruveta vaan kopioimaan, niin... Jos mä nyt keritän tasapainotella nopeen. Kirstukilpailu palkinto ensimmäisenä. Mikä tämä on? Poronnahka. Päänahka, nuorten päänahka. Nuorten päänahka. Ja katsotaanpa sitten muita palkintolaihtoja. Mä tulen tähän istumaan oikein. Eli Aika saaressa. Tämmönen kirja. Sopii. Näin. Aika mökki. Mulla on pitkiä tikkuja vaan. Ei sinne ole tultakaan. Ja sitten Kirstu-palkinto. Joo, mitäs te siis, kapteenihan sanoo, meillä on Tomppa tässä kapteeni. Kapteeni sanoo viimeisen sanan. Vaikkas tyhjeni souvaa. Haista. Jos saat vaikka kastemmatoja. Voitto on saatu kuitenkin ja sehän on jo. Totta kai otetaan kirstu. No, ai, meinaatko, että siellä on kastemmatoja? No jos vaikka kaikki käy. Tai sit, jos ei oo mitään, niin sitä ei oo. Okei. Saat alkaa penkoa. Hei, ollaan kaikki tässä lähellä. Saat alkaa penkoa sieltä, että mitä löysit. Ja toinenkin, itse toinen on kanssa. Ei tarvi juosta.
Hei, tiedättekö mitä? No. Siis nämähän on siis itkupuhelimet. Te tiedätte, no, kun... hälytin. Itkupuhelin. Niin ihan, miksi tätä haluan sanoa? Haloo, haloo, kuuluuks mitään? Kato, voi olla, että se on radio. Jokainen vuorolla aina hoidaa. Joo. Vai sitten. Vittu, se oli rankka. Tuo on tullut väriä. Se on väriä. On. Katsokaa, miten hieno häkkyrä tuossa tuli. Sehän on ihan samanlainen kuin mä rakensin tuossa alussa. Neljäs kirstukilpailu on onnellisesti ohi. Nuortti ja Orjas menevät huomenna kouluun, opiskelevat uutta ja tekevät välikokeen. Muistakaa äänestää kapteeneita netissä tai lähettää tekstareita. Seitäkäräjät lähestyvät. Posio vaikenee, mutta vain hetkeksi. Tomppa, hei. Mitä sä katsoa, onks mulla joku roska siinä? Meni tässä kunnolla. Mulla on täällä sitten joku täällä. Joo, oota vähän. Paista vaan. Mä pidän itse sille. Mihinkä mä katon? Kato alaspäin. Kato vasemmalle. Meille meni erinomaisesti. Oltiin kaikessa parempia ja nokkelampia. Kurjalta tietysti tuntuu, koska voittamahan me aamulla lähdettiin. Nyt tuli taas ihan uusi vierasosa-alue, missä ne hävisi vielä kovemmin. Mikalla on aivotärähdys ja Petterillä turvonnut nilkka, mutta ne on yli huomenna kaikki jo kunnossa. Et mitä mä sanoin, että varmaan vähän aikaa tuossa lepäilee tämän päivää ja ottaa vähän rauhemmin. Rauhallisemmin, jos mä saan vapautuksen tuossa halon hakkuista, niin se on ihan hyvä sitten. Et me niin lähdetään tsemppaamaan tästä seuraavaan avainkisaan ja kyllä me seuraava avainkisa hoidetaan sitten kotiin.